Matti Saukko, tänään tiukan pelin jälkeen tappio 1-2, kommentit ottelusta. No oli aika omituinen ottelu, että ekalla jaksolla ei päästy kentälle ollenkaan ja siinä ei oikein tapahtunut mitään. Oltiin todella heikkoja sisäpelissä ja taas toinen jakso sitten, niin Joma ei saanut mitään aikaiseksi sisäpelissä ja vietiin sitä jaksoa. Ja no sitten Superi olisi pitänyt meidän, kun palotoajo tehtiin, niin tehdä se pinna ja hoitaa peli kotia. Mutta Joma oli tänään tylympi sitten, kun alettiin kotaria lyödä ja ansaitsi kyllä voiton. Me ei saatu yhtään vapaata lyöntiä tippumaan ja sitä kautta pinnoja tuohon. Ja ei me ansaittu voittaa tänään. Mites oma peli? Aika laadukasta tekemistä siellä. Kärkilöinen taisi olla 100% huijakoilla, yksi kotiutus myöskin sieltä. No joo, eipä se nyt kamalasti lämmitä, kun peli hävitään ja voitosta pelataan. Niin. Mutta hyvä, että onnistui edes jossain.